sen asian suhteen eroatte toisistaan? No erosta sen paljon tiedän, mutta nythän me valitaan ylipäällikköä NATO-aikaan. Siis ei enää kyse siitä, että puhutaan uskottavasta itsenäisestä puolustuksesta, vaan uskottavasta vahvasta puolustuksessa osana NATOa. Ja meille tulee suuria NATO-päätöksiä, jotka liittyy siihen, että missä meidän rauhaajan joukot on. Voidaanko me pitää niitä toisessa maassa, tuommeko tänne NATO-joukkoja, NATO, mitä tehdään ydinaseiden kohdalla ja niin edespäin. NATO, NATO, ei ole Suomi, vaan NATO, NATO, Suomi, NATO, päällikkö NATO. NATO, Aleksander Stubb.